Oletko koskaan kokeillut valvoa koko yötä? Entä kahta yötä? Jos valvomisen jälkeen on tiedossa muhkeat unet, ei valvominenkaan tunnu niin pahalta. Tilanne muuttuu radikaalisti, jos valvotun yön jälkeen pitää vääntäytyä esimerkiksi töihin tai kouluun. Unettoman yön jälkeen silmät verestävinä ja sydän pamppaillen on ahdistavaa nousta ylös sängystä tietäen, että edessä on pitkä päivä kaikkine kiireineen. Nukkuminen on ihmisille elintärkeää, eikä ilman unta selviä kovin pitkään. Nukkuessa ihmisen aivot työskentelevät tärkeiden asioiden parissa. Ne järjestelevät tärkeitä asioita mielen syövereihin ja poistavat turhia asioita pois. Samaan aikaan ihmisen kehokin palautuu rasituksesta. Hormonitoiminta kiihtyy ja ihmisen vastustuskyky paranee. Kun ihminen ei nuku, alkaa tapahtua pelottavia ja ahdistavia asioita. Tällä videolla kerron, mitä tapahtuu, jos et nuku 7 päivään. Ensimmäiseksi unettomuus hyökkää aivojesi kimppuun. Sinun on vaikea ajatella ja muistaa asioita. Huomaat, että keskittymiskykysi on alentunut ja päätöksenteko takkuaa. Selviät varmasti työ- tai koulupäivästäsi, mutta tehokkuutesi ja tuotteliaisuutesi on laskenut merkittävästi. Samaan aikaan, kun aivosi temppuilevat, myös kehossasi tapahtuu muutoksia. Kipu ja muut kehon tuntemukset tuntuvat nyt voimakkaammilta. Valvomisen seurauksena myös immuunijärjestelmäsi heikkenee. Tämä aiheuttaa sen, että altistut helpommin erilaisille sairauksille. Huonosti nukkuvat ihmiset ovatkin useammin sairaslomalla kuin hyvillä yöunilla varustetut ihmiset. Kun olet valvonut yön, sinun ei kannata lähteä ajamaan autolla tai käyttää vaarallisia koneita. Yhden vuorokauden valvominen nimittäin vastaa noin 1 promillen humalatilaa. Toisen valvotun yön jälkeen nukkumattomuus alkaa uhata kehoasi. Verenkiertoosi alkaa muodostua inflammatorisia eli tulehdusta aiheuttavia aineita. Nämä aineet voivat johtaa sydän- ja verisuonitauteihin sekä korkeaan verenpaineeseen. Reaktioaikasi huononee merkittävästi ja nopeiden ratkaisujen teko vaikeutuu. Kehosi toimiikin tällä hetkellä pitkälti vaistojen ja lihasmuistissa olevien asioiden avulla. Tässä vaiheessa viimeistään autolla ajaminen käy erittäin vaaralliseksi. Valvomisen seurauksena hormonitoimintasi on myös sekaisin ja tunnet kaikki asiat voimakkaasti. Pienikin vastoinkäyminen saa sinut itkemään ja jokainen hauska asia saa sinut nauruhepulin valtaan. Saatat myös huomata, että asioiden tunnistaminen pelkän kosketuksen avulla käy vaikeaksi tai jopa mahdottomaksi. Kolmannen valvotun yön jälkeen sinulla alkaa olla suuria vaikeuksia pysyä hereillä. Jos kuitenkin yrität sinnitellä, niin saatat silti vajota ajoittain hetkeksi uneen. Tällaisia pieniä hetkiä kutsutaan mikrouniksi. Mikrounet ovat kuin totaalisia blackoutteja, etkä itse tiedosta, että vaivut hetkittäin uneen. Aivosi alkavat oireilla ja lyhytkestoinen muistisi alkaa nyt pätkiä toden teolla. Saatat huomata, että et muista mitä teit 10 minuuttia sitten. Sanomattakin on selvää, että tässä tilassa mikään keskittymistä vaativa toimenpide ei tule kysymykseenkään. Huomaat, että tuijotat kaukaisuuteen, etkä pysty kohdistamaan katsettasi mihinkään. Neljäs valvottu yö alkaa vaikuttamaan puheen tuottamiseen. Et pysty muodostamaan järkeviä lauseita. Sivusta seuraavat ihmiset saattavat ajatella, että olet pahassa juopottelukierteessä. Koordinaatiokykysi alkaa pettämään. Sinun on vaikea kävellä suoraan. Jos nyt yrittäisit piirtää, lopputuloksesta saattaisi tulla aikamoinen töherrys. Mielesi on hyvin apaattinen ja alat tuntea voimakasta ahdistusta. Alat myös näkemään hallusinaatioita. Saatat alkaa kuulemaan omituisia ääniä tai näkemään kummallisia asioita. Aivosi yrittävät epätoivoisesti järkiperäistää tuntemuksiasi ja kokemuksiasi. Tämä johtuu REM-unen puutteesta. REM-uni on se unisyklin vaihe, missä normaalisti nähdään unia. REM-unen tarkkaa merkitystä ei tunneta. Se kuitenkin tiedetään, että jos unirytmisi aikana et koskaan pääse REM-uneen, kuolet.
Tässä kohtaa kehosi alkaa yhä voimakkaammin sammua. Et pysty enää hallitsemaan tekemisiäsi ja saatat muuttua aggressiiviseksi. Alat lähestymään hiljalleen psykoottista tilaa, missä kosketuksesi ulkopuoliseen maailmaan heikkenee. Et välttämättä tunnista kaikkia tuntemiesi ihmisiä, vaikka he olisivatkin sinulle läheisiä. Tässä tilassa on suuri vaara, että satutat itseäsi, koska et pysty hallitsemaan toimiasi. Reagointisi ympäristöön on lähes loppunut. Tässä vaiheessa tulevat ihmisen yksilölliset erot esiin. Toiselle kuuden yön valvominen saattaa olla kohtalokasta, kun taas joku toinen saattaa vielä sinnitellä. Joka tapauksessa alat muistuttamaan zombieta. Vaikka ihmiset väittävätkin, että ovat valvoneet päiviä tai jopa viikon, niin todellisuudessa hyvin monet ovat nukkuneet tiedostamattaan. Tällaisista unista voi muodostua viikon aikana jopa tunteja unta. Viikon kohdalla olet voimakkaan psykoottisessa tilassa. Yllättävää on kuitenkin se, että jos nyt onnistut nukahtamaan, niin 12 tunnin unien jälkeen olet lähes parantunut viikon kestäneestä valvomisesta. Valvomisen ennätys on tällä hetkellä 11 vuorokautta. Tämän suoritti 17-vuotias Randy Gardner koulunsa tiedemessuilla. Randyn ennätys on tieteellisesti dokumentoitu. Tapaus on monella tapaa poikkeuksellinen, sillä Randy säilyi kokeen loppuun asti melko hyvässä kunnossa. 11 vuorokauden kohdalla Randy onnistui vielä voittamaan televisiotoimittajan pingiksessä. Kun koe loppui, Randy nukkui 14 tuntia ja heräsi täysin kunnossa. Lopulta nukkumattomuus johtaa kuitenkin koomaan ja kuolemaan. Maailmassa on olemassa harvinainen sairaus, jossa ihmisen unensaanti estyy. Tämän sairauden nimi on fataali familiaalinen insomnia. Jos haluat tietää tästä ja muista uneen vaikuttavista sairauksista enemmän, heitä videolle peukku. Minkälaisia kokemuksia sulla on valvomisesta? Ootko sä valvonut pitkään? Kuinka monta päivää on sun ennätys? Meikäläisellä varmaan on ehkä 2 päivää semmonen pisin, mitä mä oon koskaan valvonut. Mä oon tällä hetkellä Roomassa ja tässä mun takanani on alkemia-aiheinen tommonen vanha ovi, mutta valitettavasti tässä on tämmöset aidat ja mä en pääse siitä aidasta läpi. Mutta pistä peukku tälle videolle, jos dikkasit, ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi!